Jaha, ajattelin, että tällä kertaa voitaisiin mennä tekemään taas tämmönen pieni retki tuota ja mennä katselemaan vähän maastoa, mitä sieltä löytyy. Ollaan yhdessä paikkaa. Tiedän semmoisen osittain romahtaneen rakennuksen ja sitten siellä on ollut jotain muutakin rakennuskantaa. Ainakin löytyy jotain vanhoja maakellareita ja tämmöistä. Että jotain ihan mielenkiintoistakin voi löytyä, mutta katsotaan mitä se sitten pitää tämä paikka sisällään. Tuolla on sitten vaihteeksi pyörällä liikenteessä semmonen maasto, että pääsee perille näppärämmin näin polkupyörän selässä. Tuolla pitäisi pian tulla näkyviin vähän sitten jotain jälkiä elämisestä. Siinä onkin rajakivi heti tuossa. Mennään tästä jalkaisin sitten tätä polkua. No niin, tuossahan näkyisi oleva kaivo. Aivan selkeästi. Siinä on polkupyörän runko. Ei ole paljoa jäljellä tästä. Kaikennäköistä romua täällä nyt maastossa näkyy ainakin ympäriinsä. Tossakin ämpäri, vähän verkkoa ja tässä on vähän sen näköistä, että siinä on jotain kivijalkaa mahdollisesti. Ja tuolla näkyy itse keskellä jotakin, mennään kurkkaan sinne. No niin, siinä vannekehät löytänyt paikkansa kuusen ympäriltä. Täällä on enemmänkin näitä. Siinä on monta vannetta. Täällä oli siis tarinan mukaan niin polkupyörän korjaaja asusti. Ja nämähän kyllä nyt aika hyvin viittaisi siihen, että polkupyörä hommia täällä on tehty, koska tässäkin on näitä vanteita useampi. Tuossa puu ympärillä oli jotenkin kuvittelisin, että tässä on kyllä saattanut olla rakennus. Siitä on kyllä sitten jo aikaa ihan reippaasti. Toiselta puolta näin tässä jotain mielenkiintoista, mutta missähän se nyt mahtoi olla. Näkisin, että tässä on kyllä nämä on rakennettu nämä kivet tähän. Mutta eipä tästä nyt enää mitään kerro, että mitä siinä on. Tuostakin löytyy vanteenpala. Romua on. Tästä voisin väittää, että tässä on jotakin vanhoja purkuhirsiä tai muuta rakennustavaraa ollut läjä. Se on hyvän aikaa siinä kyllä maatunut jo. Mutta siinä sitä kekoa on ollut kyllä. Ja tuolla on jotakin kivirakennelmaa mielestäni. Siinä nyt mennään varovaisin askelin, kun ei tiedä mitä täällä maaperässä on. Ja en tiedä, täällä on vaan tämmönen joku kiviläjä.
No niin, täällä nyt sitten mitä edessä näkyy. Tuossa romahtanut rakennusta ja tuolla osittain romahtanut, niin nämä onkin sitten eri kiinteistöä, mitä tuo äskeinen paikka. On ihan vierekkäin kyllä. Siinä on varmaan tämän savupiipun päätä tuossa. Ja siitä on retkahtanut kaikista päätellen saunan rakennus, kun tuossa näkyy tuo kiuas. Siinä ei oikeastaan ole mitään nähtävää sen kummemmin jäljellä. Siinä on kyllä komiaa lautaa johonkin piharakennelmaan. Joku pieni postilaatikon katosta tai joku hienoa harmaata lautaa. Mennään tuohon toiselle puolelle. Niin kuin tuosta näkee, niin sieltähän paistaa päivä toiselta puolta läpi. Eli ei tuossakaan hirveästi ole jäljellä tuossa rakennuksessa. Näin, täältä saadaan vähän paremmin kuvaa, minkälainen hökkeli tässä on ollut. Tuossa on ollut oviaukko noin. Ja ihan betoninen sokkelihan siellä on. Käydäänkö peremmälle? Ovi on auki. Siinähän on tuttu ja turvallinen Porin Matti. Hyvä kunto sen näköinenkin. Se on kyllä vähän jäänyt sinne loukkuun. Joo. Ja tuossa joku vanha pyörälamppu. Näyttäisi siltä. Juu, tämä on kyllä sitten jo ihan tuota siinä kunnossa, etteipä siinä paljoa nähtävää oo. Potkukelkan runkokin täällä kasvanut maahan kiinni. Puusat on hävinnyt aikapäiviä. Toiselle puolelle oikeastaan tarvii edes mennä. Tämä nyt on kutakuinkin pystyssä tässä, että jos tästä kiertää, niin kaikki on sieltä alastunut sisältä. Tästä vielä vähän niin kuin sisälle näkyy eteistä siinä. Ja näkyisi vintin rappuset oleva. Ja tuolla varmaankin keittiötä. Juu, siinä on puuhella tuossa. No, melko moderni väliovi kumminkin tuossa. Eihän tämä mikään hirsirakennus ole edes ollut, että rankarakenteen sähkökeskus siellä. Että juu, minä menen ulos täältä. Tää on vähän ahdistava loukku. Ehkä tuommoiset 30 vuotta sitten olisi voinut ihan mielenkiintoinen paikka vielä tutkiskella. Siitä taisi tämän paikan kaivokin löytyä. Että nyt voi toistaiseksi hukasta helpotuksesta, että ei putoile sitten mihinkä monttuihin. On tuossa vielä hyvin puitten suojassa, ettei sinne pääse tippumaan. Siinä on jälleen yksi rajakivistä tässä. Kierrän nyt tätä täältä ns. Ulkopuolelta ympäri. Jos löytyisi vielä jotakin, mutta
Kyllä, tämä varmaan alkaa tässä olemaan. Kyllä kuulin, että täällä kellarikin jossain olisi. Vai onko se juuri tuolla ees? Ei tuo mikään kellari ole. Vähän tämmöstä ladotun näköistä kyllä tuossa on, mutta epäilen kyllä. En tiedä. Ei siinä kyllä mitään oo. No niin, tarpeeksi kun pyörii, niin löytyy kyllä etsimäänsä selaa. Ihan kun on holvi kellari tässä. Varsin komia. Komia mesta. Eiköhän sitä sitten ala tältä reissulta olemaan kaikki nähtynä, mitä täällä nyt sitten löydettävissä on. Vielä kun päästään ehjin nahon pois täältä rämeiköstä. Mutta kiitoksia taas seurasta videon parissa ja palataanpa taas seuraavien aiheiden parissa.